Kun kauppakeskuspäällikkö Ruu on saanut hetken aikaa pohtia Kimin ehdotusta avajaistapahtumasta, hän tulee siihen lopputulokseen, että idea on virkistävä ja saattaisi houkutella maksavia asiakkaita lähtemään liikkeelle. Hän antaa tapahtuman kauppakeskuskoordinaattoreiden Kimin ja Aleksin vastuulle ja ehdottaa palaveria viikon päähän, jotta pysyy itse ajan tasalla tapahtuman suunnittelun etenemisestä. Kim ja Alex jakavat tapahtuman suunnitteluvastuuta niin, että Kim on yhteydessä vierailijapuhujaan ja tiedottaa kauppakeskuksen myymälöitä tapahtumasta. Alex puolestaan suunnittelee tapahtumapisteille ohjelmaa ja hankkii tapahtumalle juontajan. Kim ja Alex järjestävät palaverin kauppakeskus Koponan markkinointipäällikön Karon kanssa liittyen tapahtuman mainostamiseen. Karo vaikuttaa palaverissa hiukan stressaantuneelta, koska aikaa tapahtuman markkinointiin on niin vähän, ja hän haluaisi hoitaa sen huolellisesti. Kim kertoo ymmärtävänsä tätä, koska hänestäkin aikataulu tuntuu tiiviiltä. Alex ei kommentoi palaverin aikana mitään, mutta sen jälkeen sanoo Kimille ohimennen, että hänen mielestään Karolla on tapana löytää aina asioista vain kielteiset puolet. Työviikon aikana Kim huomaa, että Alex välttelee suoraa keskusteluyhteyttä Karoon, vaikka näiden olisi tärkeää keskustella Aleksin suunnittelemasta tapahtuman ohjelmasta. Alex tuntuu vaivihkaa siirtävän yhteydenpitovastuuta Kimin kontolle, ja Kim alkaa kuormittua kasvavasta työtaakasta. Kim päättää mennä Ruun puheille asian tiimoilta, koska Aleksin ja Karon välillä on ollut havaittavissa kitkaa aiemminkin.